Multa on murtunut yksi luu. Mikä luu? Ranne. Oliko oikein? Tästä pääkään. Mikä biisi on tällä hetkellä Spotify Top 1? Tähdet. Oikein! Oikein! Pehmeä aste. Kuinka monta Harry Potter-kirjaa on? 7. Onko? On. Se nyt oli kyllä munkki. Munkki Oli kyllä 7 tai 8. Mikä on mun horoskooppi? Anna ihan hetki oikeesti. Bro! Ota nyt, älä nyt. Sonni. Skorpioni! Miten sä oot sitä tiennyt? Minä tiedän, Sonni on jotenkin joskus ollut ihan hyvä. Sonni. Olen skorpioni. Mä oon vielä kuiva. Oli kuuluisia viimeisiä sanoja. Nimeä yksi Cat's Eyen jäsen. Mikä on Cat's Eye? No. Joku bändi, TikTok-bändi.